Hyvää huomenta, hyvää päivää, hyvää iltaa, tervetuloa aamukahvihetken Outseen kanssa. Tänään on erilainen video tälleen perjantaiksi, vappun kunniaksi. Näette, hieno. Mä en keksi, mitä mä laitan tuohon alkuun. Paitsi tää paita on aivan loistava. Ai saatana. Mun on pakko joskus tilaa tää Paul vuodelta 1595 asti. Ai saakeli. Mut joo, joka tapauksessa, minkä takia tää ero, miksi mä en pelaa, on se, että mä en pysty. Mä en kirjaimellisesti pysty. Mulla on niin lapaluu jumissa näitä ihan ihmeellisiä temppuja, että olla ja voi. Mut hei, tutustutaan. Mä oon tutustunut hitusen tähän suomalaiseen ihanaan YouTube-maailmaan. Tai internet-maailmaan, sanotaanko näin päin paremminkin. Mä oon kattonut nämä jokaisen klipin, mä haluaisin käydä läpi, te näette kyllä jo, mä spoilaan tuolla ylhäällä jo kaikki, että mitä tuleva pitää, mutta vähän ihmettelyä. Tämä Plugin voimafantasiat Jusulta, loistava klippi, käykää tsiigaa ihmeessä, mä en aio oikeastaan ollenkaan enempää käydä läpi, niin kuin katsoa tätä videoa, vaan kommentoida vähän se ehkä enemmänkin. Mä en taju, missä Suomi-tube-skene menee. Meillä on lakko, muutama muu, Minecrafti, no lakko, mutta mä en ole oikeesti Jusu, noni, ja se on hyvä, kun mulla huutaa siis korvas, niin kuin ehkä kuulitte, Richard, ette kuule, koska tämä ei tule tietokoneen kautta, että mulla on headsetistä akku loppu vielä kaiken lisäksi, mutta joo, joka tapauksessa, tämä on niin outoa, että ihmiset, okei, ehkä tämä on jonkunlainen päiväkirja, ehkä tämä on jonkunlainen dokumentaatio ihmisistä, ihmistyypeistä, mutta tämäkin kaveri, jota Jusu käsittelee tässä, Plugi, niin niin sekavaa ja outoa juttua. En mä katso se terävikynä penaalissa. Pahoittelut. Näin aamutuimaa. Mut joo. En mäkään ole mikään terävinkynä penaalissa. Mutta siis niin sekavaa touhuu kuin ollaan ja voi niin sekavaa. Ja kaikki asiat. Mä en saanut mitään niin käsitystä tästä. Mä käyn nyt muutama eri tubettaja tai kenestä aihe kertoo läpi. Juso on itse asiassa yllättävän hyvä. Se on todella hyvä. Mä oon tykännyt, miten se selittää asiat ja muuten. Ja miten vitsillä se heittää näitä. Ja se on loistava tekee näitä videoita toisin kuin minä. Mutta joo, Plugi. Tästä tulee mieleen, että on joku satiiri. Jonkunlainen, tiedättekö, kun on kuka se on se, joka söi noita, aloitti ton skenen, toi syömälihasikana asioita. Mukbang, se äijä, joka tulikin sitten yhtäkkiä, se onkin laiha, joka on sen taideteos. Tästä mä toivoisin, että on semmonen. Mutta mitä mä oon huomannut, niin ei kaikki nämä voi olla semmosia satiireja, hakee ihmisistä jotain, tuoda sitten se oikea persona, ne on kuvannut nämä iät ja ajat sitten, vaikka tämä on vanha klippi, milloin sitä on tehty. No joo, 5 kuukautta sitten, ei tämä nyt vanha ole näistä lähellekään, mutta tosi outo persona. Onko tämä sketsihahmo? Ei kai oo. Et varsinkin kun siinä käydään vähän silokkifarmilla tai mitä noi onkaan, silokkeja kaiketi mua kiinnosta
Se enempää tommoset huumeet, että se on ihan, ei ole mun juttu. Ja tiksis, kun sä menet siellä kirjaston viereen, niin sä näet, kun jengi on siellä silokki farmailemassa. Mutta joka tapauksessa en mä tiedä. Outo kaveri ja viihdyttävä. Kyllä mä sanoin, että täällä on viihdearvoa. Mutta onko tämä se viihde, mitä pitäisi tuoda? Vanha patu ei. Olisi kiva, että tuodaan jotain opetusta, jotain näyttää. Ehkä tämä on tulevaisuudelle. Kattokaa, mitä kulttuuri oli 2020-luvulla puolivälissä, loppupuolella itse asiassa. Olla yli puolen väli. Niin tämä oli outo kaveri. Outo. Ja sekoilut, kun se puhuu asiasta ihan suoraan, ihan asia on nyt näin, että valkoiset on pahoja, hän hakkaa kaiken. Sen jälkeen on silleen, että valkoinen on pahin, että jokaisen hakkaa. Sen jälkeen Kiinaa mennään, hakataan Kiina. Joo, kyllä kiinalaiset pitää hakkaa. Ja sen jälkeen mennään, ainoa mikä oli Pohjois-Korea. Se on, ja se hakkaa kaikki, että ne tulee hyvin toimeen. Ja siinä mä näen tämä, että ehkä voisi olla satiiri. Tässä on jotain, rage-baitti, jotain. Ja mä toivon, että tämä on täysin just sitä. En tunne kaveri ollenkaan se enempää tai muuta, mutta ei, käykää katsoa Jusu. Tekee hyvää kontenttia, hyvää kontsaa. Ei tässä pysty nyt. Hyviä klippejä tulee. Seuraavaksi mennään tähän näin, hypätään tähän. Riko 187. Kuulemma myös ollut Kontulasta. Kontula Huudel en tunne ollenkaan, ja tämäkin kaveri Biggie Smoke on myös kuulemma hengailu Huudel. Nämä on niin uutta kaliberiä, että mä oon muuttanut iät ja ajat sitten sieltä päin pois. Siis herra isä, mä oon muuttanut varmaan 15 vuotta ennen, kun 15 vuotta ennen niin kuin tätä päivää pois. Mitä vittua mä sekoilen itse? 25 vuotta sitten about. 20-25 vuotta. Silloin tällöin käynyt Kontulas, JNE, Kivikko, Kurkkari, Pesala. Edelleenkin tulee säännöllisesti ja säännöllisin väliajoin käveltyy Kontulasta aina Malmille. Mä tykkään, se on oikeasti siitä, kun sä kävelet suoraan Keinutielle ja siitä koulu ohi. Kurkkarissa mulle ei mitään oikeastaan. Se on ainoa se patsas siellä keskellä, joka on hajotettukin kai kertaalleen. Mulla ei ole mitään kiinnekohtaa oikein kurkkariin kohtaan, mutta se menee sitten koulu ohi ja menee Kivikkoon. Yleensä mä menen sitten sinne kehän puolelle Kivikkokaari 41 jne sinne ylös. Tai sitten mä kävelen sen takaa tonne sorttiasemalle ja sitä kautta. Mut joka tapauksessa tämä kaveri sekä vaan toimintataas jälleen kerran ei mitään. Mä voisin nähdä, että on niin kuin, mä olisin halunnut, että on satiiri. Mä olisin halunnut niin nähdä, että on satiiri, koominen sketsihahmo, mitä se ehkä olikin alkuun. Mutta se persoona tulee sitten esille, jos sä teet tätä kauan. Mulla ei mitään hajukaan kauan. 2017 asti Riko on tätä kai tehnyt. 2007. Ei se nyt jumalauta kohta ei ole, ei. Kaksi oli. Joka tapauksessa. Kattokaa klippi. Ja Biggie Smoke tuot tässä hyvin. Mä oon katsonut tämän Loren. Niin kaveri, joka, jos se on tehnyt mitä tämä klippi sisältää, niin ei pahalla, ei mitään sympatiaa, ei minkään näköistä. Mitä tämä kaverikin sanoo, että ne löytää omanlaisiinsa. Jos sä oikeasti katot siinä, että sä oot samaa mieltä tuon kaverikaan, tai katot sä oot mun frendi, sori, ihan oikeasti, ei kiitos, ei kiitos, jos sä oot mitenkään tuon äijän puolella. Raskas lapsuus, vitut, ihan sama.
se mitä toi jäijä on tehnyt, niin sen pitäisi istuuksi saada 10 vähintään, minimi 10 tuomio tuosta hommasta, mitä se on tehnyt. Ja jälleen kerran ei, kaikki on Biggie Smoken puheista. Kattokaa klippi, vetäkää omat johtopäätöksenne siitä. Mä veikkaan, että äijä lähti sketsihahmosta liikkeelle. Mulla tulee muutama henkselipaukuttaa mieleen tuosta kaverista. Muutama. Nimeltään mainitse, mutta sama seutu, about. Niin tulee kaverista mieleen. Muuten ihan, siis tuosta olisi voinut tulla siis fiksu ja järkevä, ei, mutta viihdyttävä on se sana. Ja toi ei ole kyllä, se mitä se on tehnyt, niin on asioita, mitä en anna anteeksi, en ikin tuo antaa. Tämä kaveri on yksi niistä, että joo, kaikille pitää olla toinen chanssi. Välillä on asioita mun mielestä, että ei pidä. Valitettavasti. Toi yksi niistä, mitä se on tehnyt. Kattokaa klippi, vetäkää omat johtopäätökset. Seuraava. Ja tosissaan, niin kuin aina, vedetään ihan lonkalta yhdeltä nauhoituskerralta. Ja muuten pelaisin mieluusti. Ei pysty. Toi aseto tuossa näppäimistöllä ja muu työpöytä ja kaikki muu ei anna armoa. Ei anna armoa. Sen vertaan solvisluusta joku hermo tuolla lapaluuhan toi on kaiketi. Niin, lapaluu tai tuolla takan siipilihaksen alla. Sen verran jumissa, että tää on hyvä, että sain kuvattu eilisen klipi, siis sanotaan ihan oikeasti. Se oli jo ihan tuskaa, mutta mä haluan mennä siihen pelipariin. Mutta joka tapauksessa nyt on Paltamon lahja. Kukas nyt joudun vähän sen, noin, hyvä. Upi. En ole ikinä, siis tässä on sama. Täällä on hyvä huumorintaju osittain. Hauskaa kontsaa, mutta jossain vaiheessa asiat vaan lähtee käsistä. Mitä Jusu just tässä videossa sanokin, niin jos olisi pystynyt pitämään yhden YouTube-kanavan, eikä puhu koko ajan, niin kuin ihan tulee vaan mieleen yksinäinen mies, poika, jolla on näkemys, jolla on patoutumia todennäköisesti, ihan se on vaan tulee mieleen, mutta joka käyttää kaiken energiansa ihan täysin väärin ja jota no, Suomen kansa lietsoo. Jälleen kerran ei tämä muuta olisi tunnettu tai kuka jengi tuntista tai tästä tehtäisiin klippejä, ellei tämä olisi jotenkin tunnettu kaveri. Upi siis. Niin, come on. Tätäkö me halutaan nähdä? Tätä varmaan halutaan nähdä, kun suuri osa vieläkin YouTube-ihmeellisestä maailmasta on joko pelkkiä videopelaajia tai tulevaa nuorisoa, jotka pistää pökköä pesää. Olisin halunnut, että tämä kaveri on satiiri myös. Ja sillä oli semmoinen viba, että mä tajun niin huumoritajun tietysti täällä näin niin kuin tossa. Anna palaa, jätkä. Anna palaa. Mut, ja se, missä se heitti työkkärille viestiä, että no ei pysty kuin ränni päällä. Ja sitten tääkin, mä tykkäsin tästä. Aamu tulee ja tää mitä tuli tehty striimissä. Mutta jättäkää se striimi ulkopuolelle. Mä näkisin tämän niin kuin modernin kummelin, jos nämä tekisivät tämän hyvin ja oikein. Muuten kaverilla sekoilu jatkuu, kaikkea muut.
Mutta ei mitään oikeastaan sinänsä, ei tämä nyt mitään niin kuin maailmanlahjakkuutta muuten tuo tai mitään ihmeellistä Suomelle tai kansalle tai nuorisolle. Mutta tässä olisi voinut olla oikeasti todella, todella loistava tekijä. Ää, ja voi olla edelleenkin tulla. Siis nyt mä puhun, tämä kaveri, Upi, tämä kaveri, tämä. Koska huumoritaju kaikki on kunnossa omalta osaltaan, mutta muuten niin asiat menee vähän niin kuin rappiotupen puolelle, joka on mulle uusi. Sitten viimeisen. Aapo. Aapo, kuule äijä. Junnu. Mä en tiedä mikä tuolla on. Tää jätkä on mulle niin mysteeri. Siis muuten kuin, että mä oon nähnyt äijä skedevän kyllä. Hyvä skeittaa, ei siinä mitään. Mutta tästä tulee mieleen semmoinen kaveri, jonka pitäisi laittaa internetti ihan kirjaimellisesti pois. Jonkun pitäisi käydä älkää käykö, älkää tehkö yhtään mitään, mitä mä kommentoin tässä. Mutta jonkun pitäisi halata tätä kaveria. Mutta silloin sä voisit ollakin homo, transu, heitteri, vihaaja, kaiken maailman sanoja. Se on viimispäivää muka Taimaassa. En usko. En ole katsonut klippiä kyllä. Mä katson ne edelliset, kun siellä oli treffiä. Siitä mulla olikin video, mulla piti yksi striimi tehdä, että Kaapo bännit on mulle kuin kuolemat, kuinka monta peliä mä pääsen läpi, että pääsen mä yhtä monta peliä läpi, kun se on saanut catchei niin sanotusti. Niin mut se tulee sitten, kun meikäläinen saato olkapää kondikseen. Mutta tää on outo kaveri. Siis hyvä skeittaa, persoonallisuus, me. Mä en oikein tiedä, mikä niinku hakee. Mä tajun tuon agendan, mutta ei se sitä tarkoita, että niin kuin se, että suomalainen, oi kun on liikaa, nyt on liian kuumaa tuossa. Missä löytyykö täältä jotain klippiä, missä ei ole noin kuuma? Se on oi, siellä on karvat ja kaikki. Ja siellä tehdään. Mutta jotenkin tuntuu tosi siis tämän tyyli kaikkeen tuntuu olevan tosi ahdisteleva, tosi epämukava. Tosi semmoinen niin kuin, mitä sä äijä nyt sekoilet tuolla? Siis etsähän sä mene kadulla ketään sanoa, että mä vihaan sua. Siis ihan kun tää yrittäisi olla joku megatekijä, niin kuin YouTube tai sosiaalisessa mediassa, tämmöisessä skenes, mutta sosiaalisessa mediassa. Sanotaan, se kattaa kaikki, ihan sama mikä on. Olkoot vaikka kikis. Niin tai hubil, mutta noilla lihaksilla hubi. Kelaan nyt, Aapo, hubista voisi olla semmoinen. Oot vaan avoinmielinen. Sä oot muutenkin ollut aika avoinmielinen näissä niin jutuissa, mitä sä oot sanonut. Niin. Ei, vitsi, älä suutu mulle kaiffari. Tekipä hyvä olkapäälle. Niin tässä on toinen. Ja mä en ole saanut näistä kenestäkään muusta, kun tässä se, että Aapo tekee itse. Tässä on Jusu-video. Tässä on Biggie Smoke, joka on ollut tekemässä. Kattokaa klipit, ottakaa Loresta selvää. Mutta Riko 187 is the motherfucking bomb. Missä radiossa sitä ennen kuuluteltiin? OG. Ja sitten Jusu taas ja Plugi, mutta siis kaikki muut, niin nämä on niin tekijät. Mutta jokainen itse laittaa näitä videoita. Niin kuin mä sanon, mun kanava on enemmän ollut pelipäiväkirja, mutta silti mä aina mietityttää, että mitä ihmiset tekee. Miten? Miksi? Miten me päädyttiin tähän? Niin kuin Aapon lore on aivan törkeen syvällinen.
siis niin syvällinen, että olla ja voi. Mä tajun sen pointin, mutta kun sen jälkeen se lähtee sitten ihan omille raitelleen siitä. Niin kuin se, että minkä takia hän ei voi elää työttömänä ja saada työttömyystukea ja tehdä sosiaaliseen mediaan asioita, missä se pitää itsensä kunnossa, mutta silti miksi? Miksi? Huonopikuntoisetkin joutuu duuniin, niin minkä takia sä et voi mennä duuniin, koska sä teet kontenttia. Niin, mutta silloin sä et saa työkkärimassia. No, mutta kun ei mä voi elää työllä. No, kun, ja sen jälkeen se alkaa sitä, että en mä ole työtön, en mä ole mikään. Mä oon sosiaalisen median vaikuttaja, vai mitä se saatanaan sekoilee. Niin ei ole oikea lähestymistapa näitä asioita. Pitää olla jotenkin maan läheinen. Pitää oikeasti nähdä niitä näkökulmia, eikä mennä siihen omaan ajatukseen, joka niin kuin näistä kaikista valitettavasti huokuu semmoinen pieni uh, hulluus, että pitäisi niin kuin ihan pikkasen käydä juttelemassa, mutta kun on nähnyt menestystä asioissa, mitä ne tekee, nämä kaikki 4 esimerkkiä tässä, niin se vaan liatsoo sitä hulluutta, että me tehdään kaikki jotain oikein. Me tehdään jotain, me tehdään niin kuin, että voit sä ikin tienaa tonni illassa. No en periaatteessa, mutta en tos noin vaan. Ja kaikkea tämmöistä shittiä. Ei. Ja jes, mä tienaan 100 tällä hommalla. Oikeesti, onko se 100 se arvoinen? Sä niin kuin vedät koko elämästä tohon 100 takia. Näytät kaiken mahdollisen. En mä näe sitä. Tää nyt on ihan vittu. Tää ja... Mm-mm, mm-mm. Ei jatkoa. Ja niin kuin nyt mä otan tämän vielä pois. Se ei ole tämä kaveri tässä, vaan tämä. Se on niin kuin, okei. Mä toivon. Ainakin se on niin kuin, joo ei tällä ei ollut kuin oma kasvo tuossa pikiellä. Mut, ja sitten mitä mä kuulin tuossa videon lopussa on se, että ihmiset, joo sä oot, ei mitään ongelmaa. Mitä vittua äijät? Mua hävettää. Niin kuin mä sanon, mulla on kärkkäitä mielipiteitä olisi tätä kaveria kohtaan, Rico 187 kohtaan. Ja nyt mä en puhu edes, että se olisi trolli. Heitteri kun toi, joo, mä sanoin jo sen sanan jossain vaiheessa. Mut joo, Rage-peitteri. Vaan se on täys rikollinen, jos ottaa tän. Ja mä epäilen, että Pikie ei näitä valehtele, koska toi on niin tietynlaista Riko nyt on. Niin, jos fanitat Rikoa, fuck you, hyppää kuuseen tai kuusesta alas. Se voisi olla ihan tehdä hyvää. Ei sano kyllä mitään isosta. Älä hyppää kuusesta alas. Tai hyppää, jos pystyt selviytyä. Älä hyppää, älä testaa. Älä hyppää ollenkaan, koska siinäkin saattaa nilkka muuttua. Siis paikallas teille. Jos vihaatte mua, että mä vihaan Rikoa. Älä hyppää joo, älä liiku mieluusti. Ei ole yhteiskunnalle hyvä. Ei oo. Tulee lisää. Oot vaan paikallas. Oot vaan joo. Älä tee mitään. Älä mitään liikunnallista. Älä tuu yhteisö vihaa sua. JNE, mä tiedän. Mutta niin kuin tääkin on ollut Riko-fani ennen tätä, tai sen jälkeenkin, mutta kun ei se sano mistä se on jotain puukotuksesta. Mutta
aina löytyy käyttöoikeuden hommat. Saa ne aina käsiin, niin joku. Mutta joka tapauksessa hyvää perjantaita. Sori, laittakaa tykkäys, puhukaa, kirjoittakaa, haukkukaa, jne. Ja laittakaa ehdotuksia, jos tulee jotain klippejä jne tuohon kommentteihin. Niin käykää katsoa näitä jätkiä. Mä en nyt aio laittaa niitä linkkejä, koska mä en sinänsä käyttänyt niiden videoa, vaan teemaa. Ja Big Air Smoke, sieltä löytyy Big Air Smoke ja sitten on Jusu ja itse Aapo. Ja minkä takia mä en peitä Aapoa, mä en muistanut, että se on koko nimellä YouTubessa, se on kaiken, se on. Mutta joka tapauksessa hyvää perjantaita kaikille, hyvää viikonloppua, hyvää vappua. Tervetuloa seuraavaa kertaa meikäläisen kanssa. Tämähän meni vähän ränttäämisen puolelle tai pohtimisen puolelle. Pitää ottaa joku muukin kiva asia. Parempi asia kuin nämä. Mä voi olla, että mä en enää ikihyppää kyllä Suomituben puolelle enää tämän jälkeen. Tää on... Kato, siellä olisi Olervo haastattelukin. Ei pysty. Joka tapauksessa kiitoksia tästä. Se on seuraavaa päivää. Moro. I love you.